The Finnish Border Guard, with its partners, organized the International Balex Delta exercise in August 2021. The exercise is part of the Baltic Marine Environment Protection Commission's measures. Balex Delta-harjoitus on joka vuotinen Itämeren maiden vuorolleen järjestämä harjoitus. Se on kansainvälinen harjoitus ja siinä on ehdoton päämääränä, että tämmöisessä ympäristö- ja katastrofitilanteessa, missä tarvitaan apua myös ulkomailta, niin osataan sitä vastaanottaa ja voidaan toimia yhdessä tehokkaalla tavalla. A large number of international units, experts and observers from across the Baltic Sea participated in the exercise. The Baltic Sea is increasingly crowded, so the risk of a major maritime accident is always present. Over 36,000 vessels operate annually in the Gulf of Finland alone. Each day, more than 20 ships carrying oil cargo are sailing in this small area. Itämeri on erittäin raskaasti ja vilkkaasti liikennöity merialue. Se on myös kooltaan hyvin rajallinen. Se on matala syväydeltään, eli minkä tahansa tyyppinen ekologinen onnettomuus tällä alueella niin voi olla merkitykseltään todella vakava. Se koskettaa kaikkia Itämeren rantavaltioita. Combating a major oil spill requires cooperation between various authorities and volunteers. International cooperation is particularly important. An oil spill can spread rapidly to neighboring countries. The resources of a single country may not be sufficient to deal with the situation. Help is needed. Balex Delta exercise was held in Kotka in the eastern Gulf of Finland. So according to the scenario, two tankers collided on a fairway near Kotka. Due to this, both of the vessels were damaged and a huge amount of oil leaked into the sea. And in addition to all this, also a leakage of dangerous chemical was detected in the chemical tanker. On the first day of the exercise, focus was on rescue and response operation involving hazardous and noxious substances. Leak on board vessel carrying dangerous chemicals is always a very challenging situation. Addition to rescue persons from danger, there's need for isolating the area and also start response operation at early phase. First responders need suitable equipment for the task, good knowledge and especially experience gained from the exercises. On the second day of the exercise, we focused on oil response. Oil response is much more easier in the open sea, but also much more inexpensive. The more oil we are able to actually collect at the open seas, the less damage will be also caused for the environment. In most cases, however, the oil spill reaches the shoreline. For this reason, the regional rescue services maintain preparedness for an onshore response. Aina on se, että kun joukkoja liikutellaan, niin se joukkojen liikuttelu pitää olla tietyllä tavalla tarkoituksenmukaista ja tällä iso harjoitus suo sen, että me saadaan tavallaan kaikki valjastettua tähän ja se on tarkoituksenmukaista silloin. Training on exercises is very important to find our strength and also the development needs. On exercises we can test our procedures and based on evaluation we know where to put the focus on in future. Suomi tietysti haluaa esimerkillisesti kantaa kortensa kekoon ja siitä johtuen myös Rajavartiolaitos on ryhtynyt niin kuin hyvin selkeästi ja päämäärätietoisesti niin kehittämään kalustoaan ja suorituskykyään. Meidän täytyy varautua ympäristöongelmaa öljyn takia. Ja se, että me pystyttäisiin jollain tavalla tämä herkkä Itämeri, Itämeren rannat, luonto, suojaamaan sitä vastaan, niin kyllä se vaatii tiettyä taistelua vielä.